Suomen kielen ekipen ja journalun egipäivän valgien. Meidän toimittaja Nadežda Momotova tiivisti, mitä mieltä kiinnittäjä voi biologia sit tällä kertoa. Lasten kipinä aikakauslehden tuorein heinäkuun numero on nähnyt päivänvalon. Heti ensimmäiseltä sivulta se ottaa lukijansa mukaan. Arvaisitpa, mitä ero on kirpulla ja norsulla. Seuraavaksi Komin kansan myytti kertoo maailman luomisesta. Lukijat saavat tietää muun muassa siitä, mistä syntyi luovia ihmisiä ja mistä tuli vihaisten ihmisten rotoa. Tämä tarina on otettu Raduga-lehdestä. Sen päätoimittaja Nina Novikova on ollut jo kauan tekemisessä Kipenä-lehden toimittajien kanssa. Natalia Kuzmina opettaa lukijoita tekemään huopakaloja omin käsin. Siitä tulee hauskaa tekemistä koko perheelle. Natalia Denisovan artikkeli kertoo Onnen nukkeja -nimisestä näyttelystä, joka on parhaillaan esillä Kijön museossa. Sen lisäksi tässä aikakauslehden numerossa lapset voivat kerrata turvallisia liikennesääntöjä. Natto Varponin tarjoama keino painaa mieleen väriä tutkijan eläinten maailma näyttää olevan erittäin tehokas. Lasten kirjailija Ilja Polunitsan on keksinyt kiintoisan tarinan marjan haltijoista. Sen kuvitus näyttää todella hienolta. Tässäkin numerossa on paljon värikkäitä ja opettavaisia tehtäviä, niin sanottuja pähkinöitä purtavaksi. Mukavaa lukemista kaikille kiinnostuneille.